Jee, me ollaan hereillä. Tässä mulla on jo vaatteetkin päällä ja valmistaudutaan lähtöön. Eli tänään me mennään tosiaan ensin syömään aamupalaa Denisiin, kokeilemaan minkälaista se on. Sitten me mennään Kitchi Georgiin. Sointu tuolla laittaa hiuksia vähän lisää. Mulla on tää mun uusi neule päällä. Mä en tiedä, mä laitan sen Mekon kanssa, kun mä en jotenkin jaksanut päättää mitään kivoja vaatteita. Tai kivempiä vaatteita. Nyt siellä on sateinen päivä. Onko takia neule on ihan kiva? Nyt se vähän väsyttäis, mutta... Show must go on, silleen... Mä luultiin, että on 10 asti kello ja 10 minuuttia. Jei. Mut tässä on tämmönen, että sä voit ottaa main, sit side ja sit toi, niin saa 730. Jee, yeah, sointu saisi French toastin. Jee. Ostettiin niin paljon tavaraa sieltä Donkista ja Roseriasta ja vähän Modoffista, niin me jätetään nyt tähän koinlokkariin, koska... Thank you.
on taas pieni tämmönen tavaroiden järjesteleminen, koska kassit lähtee repeämään. Vihdoinkin majoitukselle oli aika moista säätöä kyllä. Meillä oli soinnulli tommonen määrä tavaraa, oli semmonen jättikassi. Mulla oli, no okei, tommoseen Laassonista, mutta mulla oli täällä niinku katsomista iso muovipussia ja iso kangaskassi ja reppu ja Jesus fucking Christ. Me haettiin vähän pientä syötävää, meidän niinku dinner tuolta Laassonista, niin mä otin taas vähän tota, mä en tiedä, että aiheerät, jos mulla oli nälkä. Mutta tota, hain tuolta Laassonista onigiri illaksi tai nyt, sitten aamuksi yksi. Sitten on fried the chicken, se on kuumaa. Ja sit mä en oo varma, syöks mä tän aamulla vai illalla nyt. Mutta kasapaskoa. Jee. Tää on sitä elämää. Jee. Mä otin myös parfeen, koska I deserve it. Okei, eli tässä on mun tämän päivän vaateostokset. Ei ihan hirveästi. Jotenkin kirpparit ei oo nyt ihan niinku... Ei oo ihan niinku... Deliverannu. Just se sana. Tää on niin behind the scenes of nää haulvideot silleen... Mä olin pyksyn jalassa. Ei! Onks siinä kaikki? Ai niin, tossa on aika paljon. Okei, okay, no ei sitten. Oho, sieltä vielä yksi kassillinen. Joo. Vaatteet oli jo. Oho, siellä oli lisää snacksia. Et sä sano mitä vaikka? Joo. Tähän ei saa, me tarvitaan jotain. Että siellä täällä on, tässä suunnassa on. Ihan hoito, täällä on... Donki-jutut. Täällä on seria-jutut. Täällä on kaikkea kakkaa taustalla. Okei, ja tässä on mun vaatehaul. Eli tosiaan Mode Office löytyi tämmönen kiva aika peruspaita. Yllättävän paljon sinistä mulle. Mä en yleensä käytä sinistä hirveästi, mutta ne oli tosi kivoja sävyjä. Ja mä kyllä siis tuun käyttämään nyt sinistä. Mulla ei vaan ollut sinisiä aikaisemmin. Sitten oli tommonen kiva pikkunen miule. Tätä me vielä katsotaan sitten varmaan, että tuleeko mulla käytettyä vai annaks mä sen soinnulle. Nää oli tosiaan kumpikin 300 jeniä, ei paha. Sitten mä löysin kans tämmösen kivan paidan 300 jenillä. Sitten tossa oli tämmönen kiva hame, tämmönen pitkä hame. Ja tää on niinku tyyli jotain puvillaa tyyppistä kangasta, en ole ihan varma. Tää nyt tässä valossa näyttää vähän siniseltä, mutta... Tai semmoiselta jännältä väriltä. Mä luulen, että se oli vähän valkoinen tai kermavärinen, mutta saattaa olla myös vain tämä valo. Ja tää oli sen 1500 jeniä. Eli jännät vähän kalliimpi, mutta se oli vaan tosi kiva. Niin se oli kiva. Sitten tää on yksi mun ihan lemppari. Tämmönen ihana tämmönen kirjoittu kukkapaita. Ja se oli kivat napit tossa edessä. Tommonen pieni yksityiskohta ja off the shoulder ja tommoset kivat hihat. Se on tosi sepä. Sitten tämmönen... Pidempi mekko, joka laitetaan takaa tuolle rosetille kiinni. Ja sit tämmönen hämmentävä hamehousuasia, joka oli ihan sepö. Ja tää oli sen jonkun 900 jeni, toi oli joku 600 jeni, toi oli 500 jeni. Aika hyvä hinta ja haul. Kirpparit best. Tämmöset kirpparit. Mä en tykkää niistä vintage-kirppareista, koska näyttää kaikki uffikamalat, jotka maksaa Suomessa joku pari euron päivinä. Ja täällä myytää siitä joku 40, mä muutenkaan tykkään semmoista. Niin... Mut joo, kiva juttu, jei! Jees, eli tässä olis nää mun hommelit.